toi sitten, nyt lähti rekordi päälle, niin kukaan ei näe teidän kirjoitusta, mutta nyt mä haluaisin, että kirjoittakaa tuohon chattiin mulle nyt vastaus myynti-ilmoitukseen. Ihan spontaanisti, älä ajattele liian paljon sitä, vaan nyt ihan vaan katso tämä tehtävä ja lähde kirjoittamaan tuonne meidän chattiin vastaus siihen. Ja nyt kun me harjoitellaan, niin nyt sä voit kysyä myös, että jos sä mietit, että mikä on sopiva fraasi tai mikä on hyvä aloitus, niin nyt voi kysyä. Joo, asia on selvä. Joo. Ja nyt ihan ensin, mitä lähdette miettimään tässä? Vastaus myynti-ilmoituksen. Olet nähnyt myynti-ilmoituksen tavarasta, jonka haluat ostaa. Niin mikä se on se ensimmäinen asia, mitä sä lähdet miettimään? Olet nähnyt myynti-ilmoituksen tavarasta, jonka haluat ostaa, niin sun täytyy tietysti ensin miettiä, että mikä tavara, minkä tavaran sä haluat ostaa. Kertokaa mulle, minkä tavaran haluatte ostaa. Esimerkiksi valkoinen lipasto. Okei, joo. Sä haluat ostaa valkoisen lipaston. Entäs Queen, minkä sä haluat ostaa? Joo. Mistä? Joo, mä haluaisin ostaa lasten leluja. Joo, kyllä. Joo, okei. No niin, nyt kun olette miettinyt sen, että mitä haluatte ostaa, ja nyt teidän pitäisi lähettää viesti myyjälle, haluatte kysyä lisätietoa, niin nyt täällä on, tässä lukee, että kerro ainakin, tämä on minimi. Sun täytyy minimi tässä sun tehtävässä. Kirjoita chattiin ihan rauhassa. Voit kirjoittaa sinne. Miten aloitat viestin? Mikä se fraasi on? Joo, se voi olla hei. Aika moi. Voi olla, kyllä. Joo. Terve. Voi olla. Ja sitten jos siellä myyjällä on joku nimi, niin täällä on esimerkkejä tästä, että hei Anna, moi Erkki, rakas Maija. Toi rakas Maija ei varmasti sovi myynti-ilmoitukseen, että siinä hei Anna, moi Erkki, terve. Joku tällainen sopii ihan hyvin, taikka sitten vain hei, niin kuin Hiva laittokin tuonne chattiin. No nyt voisitte lähteä seuraavaksi kirjoittamaan sinne, vastaa tähän kysymykseen, missä ja milloin näit ilmoituksen. Kirjoitat chattiin ja mä voin kommentoida sitä sitten, kun näen mitä sä kirjoitat. Missä ja milloin sä näit ilmoituksen? Moi, olen nähnyt teidän ilmoituksen televisiosta. Kyllä. Mistäs Hiba sä olet nähnyt? Minä olen nähnyt teidän ilmoituksenne. Onko? Sekin käy, okei. Facebookissa? Okei, joo. Mä olen nähnyt teidän ilmoituksenne televisiossa. Tai sitten Facebookissa. Joo, okei. Hyvä. Ja ette kumpikaan vielä kertonut, että milloin? Joo, milloin. Milloin näitte? Eilen. Eilen. Joo. Olen nähnyt teidän ilmoituksen Facebookissa eilen, tai sitten tässä tapauksessa voisi sanoa myöskin, että mä näin, koska toi eilen on tarkka aika, niin silloin näin teidän ilmoituksen televisiossa eilen, vaikka näin. Hyvä. Ja nyt me ollaan vastattu tähän ensimmäiseen
kysymykseen. Sitten teidän pitäisi kertoa, että mistä tavarasta sä olet kiinnostunut. Kirjoita chattiin, mistä tavarasta sä olet kiinnostunut. Täällä oli jo esimerkit täällä ylhäällä. Olen kiinnostunut ja olla kiinnostunut plus mistä. Miten sanotte tai kirjoitatte? Olen kiinnostunut plus valkoinen lipasto tai olen kiinnostunut plus lasten lelut? Valkoinen lipasto. Käykö se vai? Kyllä se käy, mutta vähän täytyy vaihtaa sitä. Eli olen kiinnostunut valkoisesta ja sitten lipastosta. Olen kiinnostunut valkoisesta lipastosta ja tuossa Queen kirjoitti tuonne lasten lelusta. Onko Queen yksi lelu vai paljon leluja? On paljon leluja. Sitten laitetaan tuonne sun... Oikea on? Joo, muuten on hyvä, mutta pistetään sinne i-väliin, eli leluista. Niin silloin on paljon. Eli olen kiinnostunut lasten leluista. Joo, muuten hyvä. Ja sitten meillä puuttuu vielä kaksi palloa tästä viestistä. Sun pitäisi kysyä ainakin kahta asiaa tästä tavarasta. Eli nyt sun täytyisi kirjoittaa kaksi kysymystä tuonne chattiin. Kirjoita kysymys yksi ja kysymys kaksi. Voit kysyä ihan mitä vaan. Onko se lipaston saatavilla? Onko? Joo, onko lipasto vielä saatavilla? Saatavilla. Joo. Ja. Onko se lipaston hyvässä kunnossa? Joo. Ja sitten voi kysyä myös, että missä kunnossa se on? Onko se hyvässä kunnossa? Joo, hyvä. Joo. Hyvä. Ja Queen kirjoittaa tuonne, että onko lipasto mahdollista toimittaa? Mihin kaupunkiin, Queen, sä haluaisit sen? Espooseen, joo. Onko lipasto mahdollista toimittaa Espooseen? Joo. Onko se saatavilla, onko se hyvässä kunnossa, onko lipasto mahdollista toimittaa Espooseen. Ja tässä sanotaan tässä tehtävässä, että kysy ainakin, eli minimi kaksi kysymystä. Jos sä kirjoitat kolme kysymystä, niin voi olla, että se on vielä vahvempi se sun vastaus, jos sulla on aikaa. No sitten vielä sun täytyisi kertoa, miten ja milloin myyjä voi olla ottaa sinuun yhteyttä. Mitä sä kirjoittasit vielä tähän? Miten ja milloin? Mä jätän mun puhelin. Joo, eli miten sä sanoisit sen tai kirjoittasit sen? Mä jätän mun puhelinnumero, jos haluatte yhteyttä minun kanssa kolmen jälkeen esimerkiksi. Joo, mä laitan tähän nyt vaikka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vaikka näin. Tässä on mun puhelinnumero. Minuun voi olla yhteydessä kolmen jälkeen. Onko arkipäivänä vai? Joo. Kolmen jälkeen arkipäivisin. Mä laitan tuon vähän tuonne. Näkyisikö se tuolta paremmin? Joo, tässä on mun puhelinnumero. Minuun voi olla yhteydessä kolmen jälkeen arkipäivisin.
Se on hyvä. Haluatko Queen ehdottaa toista versioa? Voit kirjoittaa tai sanoa, ihan kumpi vaan käy. Ole yhteydessä minuun sähköpostitse ja sitten antaa sen yhteystiedon. Joo, voit vielä Queen kirjoittaa sinne chattiin, jos et voi juuri nyt puhua. No nyt kun tämä on viesti, tämä on vastaus myynti-ilmoitukseen, niin nyt meillä on oikeastaan kaikki muu tässä viestissä, mutta me tarvitaan vielä lopetus siihen. Miten lopettasit? Ystävällisin terveisin. Mm-hmm. Tai te, mun nimi, piste, hipa. Joo, se käy. Mä laitan tuohon, voisitko, tämä on Queenin versio, voisitko lähettää minulle sähköpostia heti kun mahdollista. Samaan osoitteeseen, joo. Eli jos sä lähetät sähköpostilla hänelle viestin, niin silloin samaan osoitteeseen. Mä kirjoitan vielä osoitteeseen. Ja sitten vielä kiitos. Näin. Joo. Voisitko lähettää minulle sähköpostia heti kun mahdollista samaan osoitteeseen? Kiitos. Joo. Ja toi, mitä Hipa ehdotti, niin mä laitan tähän vaikka tai sitten ystävällisin terveisin ja sitten oma nimi. No. Mielipiteessä, sehän on se, missä sä joudut oikeasti niin kuin osoittamaan sen sun taitos. Sun pitää yrittää näyttää, että sä osaat paljon ja pystyt kirjoittamaan positiivisia ja ehkä negatiivisia asioita ja sitten vähän kertomaan sitä, mihin asioihin se liittyy. Vähän ehkä omasta elämästä, vähän vertailla toisten elämään ja vähän ehkä sitä sitten tässä tehtävässä yhteiskunnan tasolla myöskin miettiä sitä vähän laajemmin. Niin siinä ei enää riitä. Mulla on tässä lista tällaisia erilaisia kirjoitukseen fraaseja, miten niin kuin lopetetaan tai aloitetaan, niin tässä ei ehkä ole sellaisia fraaseja, mutta otetaanpa täältä tämä oman mielipiteen ilmaisu, niin täällä on muutamia esimerkkejä, että miten kun sä kirjoitat mielipidetekstiä, niin sä voit käyttää minun mielestäni tai mielestäni olen sitä mieltä. Mun mielipiteeni on, mulla on sellainen käsitys, että bla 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 bla, olen samaa mieltä, olen eri mieltä, minusta tuntuu. Onko nämä tällaiset käsittääkseni, ymmärtääkseni, muistaakseni, oletteko te kuulleet tällaisia tai käytättekö itse? Joo, mä käytän itse. Joo, käsittääkseni, en ymmärrä. Joo, if I understand well, if I understand right, käsittääkseni. Okay. Onko se sama kuin ymmärtääkseni? Joo. Ymmärtääkseni. Joo, kyllä. Entäs muistaakseni, onko se tuttu? Joo, on. Joo, joo. Ja sitten nämä on niitä, mä väitän, että, tai mä uskallan väittää, että. Mä olen aika varma siitä, että mä olin totta, niin näillä tällaisilla fraaseilla sä pääset jo aika pitkälle mielipidetekstissä siinä aloituksessa. Ja sit sun pitää vaan ideoida se, että mikä se sun väite on ja mikä se sun mielipide siellä on. Sit on näitä tällaisia. Ja mitä se... Anteeksi. Sano. Ja mitä se uskallan välittää? Mitä se tarkoittaa? Uskallan väittää. I'm so brave that I can claim this
bla bla bla. Okay. Uskallan väittää. Joo. Tuossa on muutamia esimerkkejä siitä, että mitkä on niin kuin ne yleiset tavalliset ajatukset asioista. Vaikuttaa siltä, it looks like that, näyttää siltä, kuulostaa siltä. Yleensä sanotaan jotakin tai joskus kuulee, että väitetään, että sanotaan, nykyään puhutaan, väitetään. Moni ajattelee, monella tuntuu olevan sellainen käsitys, että onko nämä uusia vai tuttuja teille? On. Nykyään. Mille on? Joo. Haluatko kysyä jotakin vai onko ihan selviä? Toi vaikuttaa siitä. Onko se sama kuin nauta siitä? No, melkein sama. Toi näyttää on enemmän sitä, että mitä sä niin kuin näet, mutta näet, vaikuttaa on vähän ehkä isompi, että it feels like tai it looks like. Se on kyllä vähän sama, mutta se on ehkä vähän laajempi. Joo. Joo. Sitten mulla on täällä vielä vähän tällaisia niin kuin lauserakenteita, joita voi miettiä, että jos haluaa vähän rikastaa sitä omaa tekstiä. On tärkeää, että on selvää, että on mahdollista, kummallista, harvinaista. On ihanaa, on mielenkiintoista. Joo. Näitä on aika paljon. Ja sitten tuossa on toi missä, mistä, mihin plus olla verbi, niin se on hankala lauserakenne, koska toi verbi tässä on aina perusmuodossa, taikka hän muodossa, niin tässä tulee usein virheitä, niin tämä lausetyyppi on hyvä muistaa, että jos sulla on missä, mistä, mihin ensimmäinen sana, ja sitten siellä on verbi olla, niin se on aina yksikön kolmas persoona se verbi. Suomessa on paljon erilaisia oppilaitoksia. Vaikka tässä on paljon oppilaitoksia, niin verbi on yksikkö. Ja sitten täällä on lista semmoisia hyviä ja hyödyllisiä sanoja, joita voi esimerkiksi mielipide tekstissä käyttää. Mä voin laittaa, jos tämä vinkkilista hyödyttää teitä, niin mä voin laittaa sen teille vaikka tuohon chattiin. Joo, mutta lähdetäänpä kirjoittamaan. Voitte hyödyntää näitä sanalistoja tässä ja nyt taas voit kirjoittaa tuonne chattiin, niin ei tarvitse pelätä, että kukaan näkee. Voit ihan rauhassa siellä kirjoittaa ja mä voin sitten kommentoida. Kumpi on kiinnostavampi? Suomalaiset eivät halua auttaa maahanmuuttajia, A. Tai sitten B. No tämä ehkä korona-aikana ei ole se kaikista relevantein kysymys nyt, mutta ajatellaan, että on normaali tilanne. Ravintoloiden pitäisi olla normaalisti auki myös sunnuntaina ja juhlapyhinä. Jos tämä kysymys olisi teillä, niin onko A vai B sopiva? Mulla on sopi A. Joo. Ootko Queen samaa mieltä? B sopii. B sopii sulle, joo. Joo. Joo, ota hipa A ja Queen ota B ja nyt voitte ihan kaikessa rauhassa kirjoittaa tuonne chattiin oma mielipide tästä. Sovitaan niin, että nyt kun ei ole oikea yykitesti tänään, niin että
kirjoitat vähintään 3 lausetta. Saa kirjoittaa enemmän, mutta kirjoita minimi 3 lausetta tuosta sun omasta aiheesta. Okei, okay, joo. Okei. Okay. Tuleeko ideoita? Joo. Mä kirjoitin, olen eri mieltä, että suomalaiset eivät halua auttaa maahanmuuttajia. Ja koska... Mm-hmm. Joo, koska ne auttavat meitä. Se on vaikea minulle ajatuksia aina. Mm-hmm, joo. Nyt sä voit asettaa itselle semmoisia apukysymyksiä, että okei, he auttavat meitä. Milloin, miten, missä tilanteissa, miksi? Milloin, joo. He auttavat meitä, kun... Joo, kyllä. He auttavat meitä, kun tarvitaan apua. Mm-hmm. Kun tarvitsemme apua. Missä tarvitsette apua? Suomi. Joo, suomi kieltä. Mm-hmm. Joo. Onko muita tilanteita vielä? Onko jotakin arkielämän tilanteita, missä sä olet tarvinnut apua? Tai voit kuvitella, että joku tarvitsee apua? Jos haluan tehdä esimerkiksi, tai haluan täyttää lomakkeet. Mm-hmm. Koulun lomakkeet tai... Mm. Jos haluan täyttää koulun lomakkeita. Joo. Mm-hmm. Joo. Tai jos minä en voi tai en osaa maksaa laskun, ne auttavat. Eli opetetaan meitä, miten voimme maksaa. Okay. Joo, okei. Okay. Samalla. Joo. Hyvä, siinä on jo monta ajatusta ja monta asiaa, kun sä konkretisoit sitä, että kysy aina itseltäsi, että mitä ja miksi ja milloin ja miten ja niin edespäin. Hyvä. Sä voisit Hipa vielä miettiä jonkun asian lisäksi. Eli sä oot eri mieltä, he haluaa auttaa. Onko joku sellainen tilanne, jossa esimerkiksi joku lapsi on vaikka satuttanut itsensä ja joku on auttanut? Tai sitten mulla on esimerkiksi naapuri on sellainen, joka tekee lumitöitä tai auttaa jossakin konkretisaatiossa. Onko sulla semmoisia esimerkkejä siitä? Tai sitten sä voit miettiä sun omaan kulttuurin, että miten siellä sellainen auttamiskulttuuri, onko se samanlainen kuin Suomessa vai onko se erilainen kuin Suomessa? Että auttaako ihmiset enemmän toisiaan sun kotimaassa kuin täällä Suomessa? Joo. Se on vähän enemmän kuin Suomessa. Okei, joo. Se on minun kotimaassa. Joo, miten sä tee lause siitä? Esimerkiksi, voisinko kirjoita esimerkiksi? Joo. Minun kotimaassani ihmisiä auttavat enemmän kuin Suomessa. Mm-hmm. Missä tilanteessa sä huomaat sen? Missä huomaa, okei. Okay. Joo. Onnettomuudessa esimerkiksi. Hyvä, joo.
Hyvä. Onnettomuudessa he auttavat. He lähtevät heti onnettomuuteen ja ottavat ihmisen, joka esimerkiksi autossa tai ottavat ja soitavat ambulanssin heti ja niin. Mun kotimaassa ihmiset auttavat ehkä helpommin onnettomuustilanteissa ja soittavat heti apua. Ja Suomessa ehkä ihmiset voivat vain katsoa ja sitten ei mene niin nopeasti, koska he ehkä vähän pelkäävät sitä. Suomessa se semmoinen ehkä niin kuin se toisen tilan, siihen toisen lähelle meneminen voi olla tosi vaikeaa. Eli mun kotimaassa ihmiset auttavat helpommin onnettomuustilanteessa, soittavat heti apua. Joo, mä olen jo kirjoittanut, että ravintola pitäisi olla auki. Pitäisi olla auki sunnuntaina ja myös yllätyinä, kun ne ovat tärkeitä palvelut ja ihmiset auta syödä, se on pakko syödä, vaikka se on sunnuntaina. Ja se on hyvä, jos ne voi saada, missä ei voi syödä, kun on nälkä. Ja siis on tärkeää, että ravintola pitää olla auki joka päivä. Joo. Ja myöskin mä haluan lisätä, että lisäksi sellainen päivä, eli sunnuntaina tai juhlapäivä tai muita päivä. Jotkut ihmiset voi olla toisa, esimerkiksi hoitoalalla voi olla toisa. Ja se on tärkeää myöskin, että he voi saada, missä he voi syödä työn jälkeen. Kyllä, joo. Ja se on hyvä sellainen niin kuin konkreettinen yhteiskunnallinen kommentti, hyvä argumentti, jolla sä nostat sitä sun vastauksen abstraktiotasoa vähän ylöspäin, että se on hyvä kirjoittaa ja perustella. Jos sanot jonkun väitteen, että on hyvä, niin aina on hyvä kirjoittaa siihen, että miksi se on hyvä. Ja juuri tämä konkreettinen esimerkki hoitoalalta sopii mainiosti siihen. Tosi hyvät esimerkit. Ja sitten, jos se on, ja niinhän se on aina, kun kiireessä ja nopeasti yrittää kirjoittaa, niin yrittää tehdä itsellensä aina lisäkysymyksiä ja miettiä sitä, että mitä mä vielä voisin kertoa tästä asiasta ja miten tämä on mun kotimaassa, onko se samanlaista, ja yrittää löytää niitä esimerkkejä. Mä näytän vielä nyt, tähän on nämä meidän mallivastaukset. Mallivastaukset täällä, niin tosiaan nämä oli eri päin. Tuossa oli toi kukkalähetys, oli tämä ensimmäinen, mitä me katsottiin jo tuolla aikaisemmin. Nämä on nyt nelostason vastauksia, eli arvosana olisi 4. Ja että ykitestistä pääsee kirjoittamisessa läpi, ei tarvitse olla näin hyviä vastauksia. Eli ei tarvitse ajatella sitä, että niiden tarvii olla niin pitkiä. Mutta katsotaanpas, tuossa on toi ykkösvastaus. Eli täällä on ihan samanlainen kuin me tehtiin teidän kanssa tuossa jo aikaisemmin. Eli huomasin televisiossa, huomasin lehdessä, huomasin Facebookissa sun ilmoituksen. Ja onko sulla vielä tämä valkoinen lipasto myynnissä? Onko se hyvässä kunnossa? Kuinka paljon se maksaa? Voitko lähettää sen postissa? Niin tässä on ihan samanlainen kuin teilläkin. Ja
tämä olisi ihan, ihan tarpeeksi hyvä vastaus. Mielipidetehtävässä, eli Hipa teki tämän A:n ja sitten Queen teki B:n, niin tässä näette, että mielipidevastaus voi olla joskus aika pitkä. Eli sitten jos lähtee miettimään sitä ja yrittää löytää positiivisia ja negatiivisia asioita siitä ja kertoo enemmän, niin se aina auttaa sitä arvioitsijaa katsomaan, että millainen se sun kielitaito on. Ei tarvitse olla virheetön teksti, mutta on hyvä, että siellä on enemmän tekstiä kuin yksi tai kaksi tai kolme lausetta. Eli jos vaan sulla siellä ykitestissä aikaa riittää, niin yritä kirjoittaa vähän enemmän kuin muutama lause. Mutta ei tarvitse olla näin pitkä vastaus, niin kuin tässä. Tämä on tason 4 vastaus, eli sitten B2 vastaus jo. Eli mulla on kysymys. Mielipiteessä, jos kirjoitan eri tilanteita, eli eri monta tilanteita, ja sitten kirjoitan minun ehdotus vielä, autoko se? Mielipide, joo, niin sä tarkoitat sitä, että minun mielestäni olisi hyvä idea, että bla bla bla. Ja, bla bla ja sitten minun ehdotus ja onko joo. Se hyvä? Kyllä siinä voi olla sun ehdotus. Tärkeintä on se, että sä kerrot sen, että minkälaisia ajatuksia sulla tästä asiasta on ja siinä voi olla kyllä, että miten sä itse lähtisit ratkaisemaan sitä asiaa, mutta se itse mielipiteen kertominen on